Notex Show ry:stä. Valmistautuuko numero 21, Pasu ja Turo, 22, Remi ja Kim, 24, Rauha ja Kirsi. Siellä odotetaan mammaa, mennään yhdessä. Mitä missä? Kovaa keskustelua. Siellä tuli 5 virhepistettä. Kielto muutettiin. Ajattelinkin, että näin taisi olla. Eli kieltovirhe siellä pujottelussa. Ja sitten loppu suoralle. Kysellään taas mammaa, että mennäänkö yhdessä. Ja hieno sitten ne viimeiselle hypylle sitten.